Hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan Itä-Suomen yliopiston professuuriesitelmiä. Professuuriesitelmät ovat kaikille avoimia esitelmätilaisuuksia, joissa yliopistomme uudet professorit luovat yleistajuisen katsauksen tieteenalansa keskeisiin teemoihin ja omaan tutkimukseensa. Meillä on ilo kuulla tänä keväänä ennätysmäärä professuuriesitelmiä. Peräti 26 esitelmää 7 päivän aikana. Ja näin korona-aikana nämä tilaisuudet esitetään videotallenteina. Itä-Suomen yliopiston tutkimuksen vahvuus ja rikkaus ovat monitieteisyys ja tieteiden välisyys. Kevään professoriesitelmät ovat oiva osoitus tästä. Uusien professoreiden puheenvuoron aiheet vaihtelevat kulttuurisen muutoksen tutkimuksesta aina ympäristöoikeuteen ja puheteknologiasta sydänkirurgiaan. Itä-Suomen yliopiston uuden strategian ytimessä ovat tieteiden väliset tutkimusyhteisöt, jotka ovat järjestäytyneet nyt alkaneen vuoden aikana. Tutkimusyhteisöjen kansainvälisesti korkeatasoisen tutkimuksen tae on viime kädessä alaansa syvästi tuntevat tutkijat. Professoreilla on keskeinen rooli tutkimusyhteisöjen vetureina, tutkimusryhmien ja hankkeiden vetäjinä. Tämä vuosi, kuluva vuosi, on myös tutkitun tiedon teemavuosi. Tavoitteena on saada kaikenikäiset tutkitun tiedon pariin ja tehdä tutkitun tiedon rooli näkyväksi yksilön hyvinvoinnissa ja yhteiskunnan toiminnassa. Teemavuotta tarvitaan tiedon puolustamiseksi ja sitä pitää puolustaa laajasti. Ei riitä, että tiedeyhteisö tietää. Tiedon pitää johtaa myös rationaaliseen käyttäytymiseen ja hyviin päätöksiin yhteiskunnassa. Itä-Suomen yliopisto on teemavuodessa monin tavoin mukana ja myös nämä professuuriesitelmät ovat osa tutkitun tiedon teemavuoden ohjelmaa. Olemme iloisia siitä, että uudet professorimme jakavat asiantuntemustaan kaikille avoimesti näissä tämän kevään professuuriesitelmissä. Olkaa hyvä ja nauttikaa esitelmistä. Dear members and friends of the university, welcome to this event where we will be hearing and seeing inaugural lectures by newly appointed professors of the University of Eastern Finland. These lectures are open to all, and they give insight into the key themes of each professor's discipline and research in lay terms. This spring, we are delighted to have a record number of lectures, as many as 26 in 7 days. Due to the pandemic, these lectures will be given over video. The strength and richness of research at the University of Eastern Finland is its multidisciplinary and interdisciplinary. The lectures we will be hearing this spring are an excellent indication of this. The topics of the professors' lectures range from research into cultural change to environmental law and from speech technology to heart surgery. The core of the new strategy of the University of Eastern Finland is built around our research communities which have gotten organized earlier this year. Researchers with a profound understanding of their field are, ultimately, the guarantee of research of a high international standard within the research communities. Professors play a key role as main drivers of their research communities and as leaders of the research groups and research projects. We need to defend research-based knowledge, and it must be defined on all fronts, defended on all fronts. It is not enough for the scientific community to have a knowledge. Knowledge must also lead to rational behavior and rational decisions in society. As a university, we take great pleasure in our professors sharing their expertise openly
with everyone through these lectures this spring. Please enjoy the lectures. Arvoisa rehtori, arvoisat kutsuvieraat ja muut kuulijat. Tarkastelen tässä professoriesitelmässä tänään näkökulmia terveyspsykologiaan 2020-luvulla. Tervetuloa siis kanssani hetkeksi matkalle terveyspsykologian monipuoliseen ja mielenkiintoiseen maailmaan. Sanotaan, että historia toistaa itseään. Jos katsomme riittävän kauas taaksepäin, saatamme todeta tämän myös sen osalta, mitä kehosta, mielestä, sairauksista ja terveydestä on aikojen saatossa ajateltu. Tänään emme kuitenkaan lähde matkalle vuosisatojen taakse. Jotta voisimme katsoa eteenpäin ja suunnata tulevaan, on meidän kuitenkin hyvä ottaa yhdessä vauhtia tälle matkalle menemällä jonkin verran ajassa taakse. Sairautta ja terveyttä tutkivilla alueilla kehityskulut ovat nostaneet esille tavalla tai toisella tunteet ja erilaiset tuntemukset. Tunteet ovat meille liikkeelle paneva voima. Tunteet ja stressi ovat jo pitkään olleet keskeisiä käsitteitä silloin, kun sairaudesta ja terveydestä puhutaan. Terveyspsykologian synnyn taustalla on monia mielenkiintoisia kehityskulkuja, joista otan muutaman esille tässä matkalla kanssanne. 1900-luvun alussa Sigmund Freudilla oli kummallisia oireita. Hän kirjasi ylös tunteitaan ja analysoi näitä. Hän oletti, että psyykkinen ahdistus muuntuu somaattisiksi oireiksi. Tunteiden purkaminen eli katarsis on ihmiselle välttämätöntä ja hyödyllistä. Näin syntyi psykoanalyysi. 1930-luvulla Helen Flanders Dunbar määritti sairauden henkilön ja ympäristön väliseksi epätasapainotilaksi. Hän osoitti, että emootiot liittyvät elimistön toiminnan muutoksiin ja että emootiot olivat elimistön tasapainotilan säilyttämisessä merkittävässä roolissa. Unkarilais-amerikkalainen lääkäri ja psykoanalyytikko Franz Alexander yhdisteli ihmisen fysiologiaa ja Freudin psykoanalyyttista teoriaa. Ja näin syntyi teos psykosomaattinen lääketiede, periaatteet ja soveltamismahdollisuudet tuossa 1950-luvun paikkeilla. Biolääketiede sai haastajan Engelin kehittämästä biopsykososiaalisesta mallista. Siinä ajatellaan, että sairautta ja terveyttä tarkasteltaessa on huomioitava biologisten tekijöiden lisäksi myös psykologiset ja sosiaaliset tekijät. Samaan aikaan kehittyi myös stressitutkimus. 1900-luvun alkupuoliskolla Hans Siilai selvitti erilaisten ympäristön stressoreiden vaikutuksia elimistölle ja sitä, mitä tapahtuu, jos elimistö ei palaudu stressistä. Hän kehitti fysiologisen stressiteorian. Stressaavassa tilanteessa hormonien taso nousee ja monimutkaiset aineenvaihdunnalliset toiminnot käynnistyvät elimistössä. Lazarus ja Folkman esittivät psykologisen stressin käsitteen 1960-luvulla. Tässä stressin oletetaan kehittyvän yksilöllisenä arviointiprosessina siten, että ensin arvioidaan, onko tilanne uhkaava, vaarallinen ja sen jälkeen, mitä tälle tilanteelle tulisi tehdä. Stressiä koetaan, jos ympäristön vaatimusten ja yksilön resurssien välillä on epätasapaino tai ristiriitatilanne. 1980-luvun loppupuolella esitettiin neurobiologisiin tutkimuksiin perustuva idea allostaasista. Samalla muotoiltiin käsitteellinen kehys sille, kuinka sosiaaliset ja psykologiset tekijät muokkaavat fysiologisia prosesseja. Allostaattisen kuormituksen stressiteorian mukaan keho pyrkii sopeutumaan ja saavuttamaan tasapainon allostaattisten prosessien avulla. Näitä prosesseja ovat muun muassa sydän- ja verenkiertoelimistön toiminnot, aineenvaihduntaan liittyvät toiminnot sekä immuunijärjestelmä.
Psykologit alkoivat tehdä tutkimusta terveyden parissa 1930-luvulta lähtien. Kliininen psykologi Joseph Matarazzo toi uuden lähestymistavan terveyteen, jonka keskipisteenä oli se, että sairauksien ennaltaehkäisyssä tulee keskittyä koko ihmiseen. Näin ollen terveydenhoidossa tulee huomioida ihmisen elämän sosiaaliset ja psykologiset tekijät muiden sairauteen liittyvien tekijöiden lisäksi. No mitä terveyspsykologia sitten on ja mitä se tutkii? Terveyspsykologia tutkii terveyttä, sairautta ja terveydenhoitokäytäntöjä. Se pyrkii ymmärtämään, selittämään ja ennustamaan terveys- ja sairauskäyttäytymistä, jotta tehokkaita interventioita voidaan kehittää. Terveyspsykologiassa on monia eri osa-alueita ja itselle ehkä näistä tämä työterveyspsykologia on se kaikista tutuin alue. Minkälaisiin haasteisiin terveyspsykologien tulisi sitten vastata? Lähtökohtana voisi olla esimerkiksi Maailman terveysjärjestön Terveys 2020 ja 2030 ohjelmat. Niissä painotetaan elämänkaarinäkökulmaa. Terveyteen kannattaa panostaa koko elinkaaren ajan ja voimaannuttaa ihmisiä. Tarvitaan uusia näkökulmia terveyden edistämiseen ja sairauksien ehkäisyyn. Selviytymistaitoisten yhteisöjen kehittäminen vaatii sitä, että meidän tulee arvioida terveysvaikutuksia systemaattisesti nopeasti muuttuvissa ympäristöissä. Meidän tulee kehittää näyttöön perustuvia toimia, jotka varmistavat positiiviset hyödyt terveydelle ja hyvinvoinnille. Vuosikymmenen 2030-agenda painottaa terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä laaja-alaisesti. No one must be left behind -ajatuksella. Terveyttä ja hyvinvointia kaikille kaikissa elämänvaiheissa on edellytys kestävän kehityksen määrittäjien ja mahdollistajien kannalta. Tähän kuvioon on koottu elämänkaarella olevia vaiheita ja eri konteksteja, joissa ihmiset elävät. Lisäksi siinä näkyy erilaisia terveyden ja hyvinvoinnin haasteita ja myös erilaisia resurssitekijöitä. Oma tutkimukseni on aiemmin keskittynyt stressin ja yksilöllisten erojen tutkimiseen sekä näiden yhteyksiä on katsottu sairastumisriskiin ja psyykkiseen pahoinvointiin. Esittelen nyt teille muutaman työelämään liittyvän tutkimusesimerkin omalta tutkimusuraltani. Kun olin aikoinaan Lontoossa University College Londonissa töissä, tutkin siellä, miten lisääkö työkuormitus sydäntautitapahtumien riskiä. Meillä oli aineistona siellä tämä Whitehall 2-tutkimus, jossa on brittiläisiä virkamiehiä, jotka ovat iältään 35-55-vuotiaita. Kuten tuosta kuviosta voimme huomata, matala työnhallinta ja organisaation epäoikeudenmukaisuus lisäävät sydäntautitapahtuman riskiä. Huomioimme myös monia mahdollisia sekoittavia tekijöitä, mutta näiden tekijöiden vaikutus tähän yhteyteen oli enimmillään vain noin 4%. Ja johtopäätöksenä on siis, että työkuormitus lisää sydäntautitapahtumien riskiä. Toisessa esimerkissä on selvitetty sitä, onko työuupumus yhteydessä elimistön stressitilaan, eli tähän allostaattiseen kuormitukseen, jonka tuossa aiemmin mainitsin. Tässä tutkittavat olivat Terveys 2000-tutkimuksesta, vähän yli 3000 osallistujia, 30-65-vuotiaita. Muodostimme tästä elimistön stressitilasta tämän allostaattisen kuormituksen muuttujan käyttämällä 13 eri elimistön biomarkkeria tässä laskennassa ja kontrolloimme psyykkisen oirehdinnan ja masennusoireet tässä tutkimuksessa. Työuupumus oli yhteydessä elimistön stressitilaan eli korkeampaan allostaattiseen kuormitukseen. Masennusoireilu oli kuitenkin työuupumuksen kanssa suureksi osaksi päällekkäistä. Ja tästä syystä masennusoireet hävittivät kaikki yhteydet työuupumuksen ja allostaattisen kuormituksen välillä, mitä psyykkinen oireilu ei puolestaan tehnyt. Johtopäätöksenä ja suosituksena esitimme, että työterveyshuollossa voisi olla hyödyllistä seuloa mielenterveysongelmia ja hyödyntää allostaattisen kuormituksen biomarkkereiden mittaamista. Kolmannessa tutkimusesimerkissä esitän yhteyksiä emotionaalisen reaktiivisuuden ja työkuormituksen ja masennusoireilun välillä.
Emotionaalinen reaktiivisuus tarkoittaa sitä, että reagoi hyvin matalalla kynnyksellä voimakkaasti tunnepitoisissa tilanteissa. Ja tässä on tosiaan käytetty suomalaista väestöaineistoa ja havaitsimme tässä tutkimuksessa, että korkeampi emotionaalinen reaktiivisuus ennusti korkeampaa työkuormitusta, työn kokemista vaativammaksi ja matalampaa työnhallinnan kokemusta. Yhteys emotionaalisen reaktiivisuuden ja masennusoireilun välillä olivat kaksisuuntaisia, eli emotionaalinen reaktiivisuus aikapisteessä 1 ennusti korkeampaa masennusoireilua aikapisteessä 2 ja toisinpäin. Eli nämä tavallaan voimistavat toinen toisiaan. Terveyspsykologissa on hyvä kuitenkin kääntää katsetta vielä hetkeksi taaksepäin. 2000-luvun vaihteessa syntyi positiivinen psykologia. Se keskittyy ihmisen hyvinvointiin, vahvuuksiin, voimavaroihin ja näiden edistämiseen. Hyvinvointitutkimus on tästä alkaen kasvanut runsaasti ja hyvinvointihan on sellainen alue, joka on hyvin monitahoinen ja sitä voi määritellä hyvin monella tavalla. Mutta hyvinvoinnissa voidaan esimerkiksi erotella erilaisia isoja osa-alueita, kuten positiiviset emotiot, sitoutuneisuus, toimivat ihmissuhteet, merkityksellisyyden kokemus ja päämäärien saavuttaminen. 2010 ja 2020 aikana työote on ehkä siirtynyt entistä enemmän tämmöiseen ennaltaehkäisyyn ja preventiivisen työotteen suuntaan sekä myös siihen, että tutkitaan näitä erilaisia resurssitekijöitä ja miten niitä voisi vahvistaa. Hyvinvointi ja terveys ei ole vain sairauden tai jonkun vian puuttumista, vaan se voidaan määritellä yksilön kykynä sopeutua ja säädellä sosiaalisen, fyysisen tai tunne-elämään liittyvien haasteiden aiheuttamia tilanteita. Hyvinvointi voidaan nähdä siis voimavarana, jonka avulla voi vaikuttaa itseään koskeviin tärkeisiin asioihin. Kaikki tarpeet, toiveet, arvot, tällaiset asiat ovat tuolla. Kokea itsensä myönteisesti ja pärjätä erilaisissa haastavissa tilanteissa omassa ympäristössään. Ja tällaista voimavaraa voidaan siis tukea erilaisin keinoin. Valtioneuvoston tuoreessa toimeenpanosuunnitelmassa peräänkuulutetaan hyvinvointia, terveyttä ja turvallisuutta edistäviä toimintoja ja palveluita, joiden tulisi olla oikea-aikaisia. Ihmisten hyvinvoinnin tukemisen työpaikoilla tulee olla erilaisia keinoja aktiivisessa käytössä. Tämänhetkinen tutkimustyöni kumpuaa näistä edellä esitetyistä teemoista ja suuntaa katsetta vahvasti voimavarojen ja hyvinvoinnin vahvistamisen suuntaan. Hyvinvointia, työkykyä ja palautumista edistäviä tunnetaitoja työelämään. Ohjelma esimiehille, rehtoreille ja urheiluvalmentajille. Hanke alkoi 2020. Tämä on Työsuojelurahaston ja Itä-Suomen yliopiston rahoittama hanke ja tosiaan kestää vielä tämän vuoden. Olemme tässä hankkeessa keränneet tietoa haastatteluilla, kyselyillä, harjoitteilla, 360 palautteilla ja tässä kerätään tällainen interventioaineisto. Ohjelma itsessään kestää noin 6 kuukautta ja sisältää tapaamisia, harjoitteita ja keskusteluita. Mittareina olemme käyttäneet tässä kyselylomakkeena siis hyvinvointia, työkykyä, palautumisen kokemuksia, työn piirteitä, tunteita, tunneälykkyyttä ja tunnetaitoja kartoittavia kyselyitä. Tutkimusasetelma on tässä kuvattu yksinkertaistettuna, eli tässä on nuo 3 ohjelmaryhmää, esimiehet, rehtorit ja urheiluvalmentajat sekä S:llä merkattu sekaryhmä sekä V:llä merkattu vertailuryhmä. Tässä on alkumittaus ja sitten intervention päätyttyä loppumittaus ja myös seurantamittaus 3 kuukauden kuluttua ohjelman päättymisestä. Meillä on kuitenkin osa näistä ryhmistä vielä meneillään ja meillä ei ole vielä näitä vaikuttavuustuloksia tehtynä, mutta joitakin tämmöisiä kuvailevia havaintoja tästä ohjelman alkukyselyaineistosta ajattelin ottaa tässä lopuksi esille. Tunnetaidollahan tarkoitetaan kykyä tunnistaa tunteita, kykyä hyödyntää niitä päätöksenteossa ja kykyä säädellä tunteitaan. Tunnetaidot näyttävät olevan yhteydessä elämäntyytyväisyyteen, työtyytyväisyyteen, tärkeiden asioiden saavuttamiseen,
muutoksiin sopeutumiseen ja siihen, ettei lannistu epäonnistumisista. Nämä näyttävät olevan hyvinvoinnin kannalta erittäin tärkeitä osa-alueita ja myös tässä nykytyöelämässä ja ajassa nämä ovat erittäin tärkeitä asioita. Tulemme raportoimaan hankkeen tutkimustuloksia lähiaikoina. Lisäksi kehitämme ohjelmaa näiden tutkimushavaintojen pohjalta ja haluamme laajentaa tätä ohjelmaa eri konteksteihin tulevaisuudessa. Nyt olemme tulleet yhteisellä matkallamme perille. On yhteenvedon aika. Terveyspsykologin tutkittu tieto linkitettynä positiivisen psykologian malleihin on olennaista terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä sekä nykyajan muuttumassa työelämässä. On tärkeää huomioida eri kontekstit ja mahdollisesti erilaiset resurssitekijät eri konteksteissa. One doesn't fit all -ajatuksella. Terveyspsykologisen tutkimuksen kehittyminen vaatii uusia näkökulmia, jotta kaikenikäisten terveyden edistäminen jatkuvasti muuttuvissa ympäristöissä on mahdollista. Terveyden ja hyvinvoinnin kestävän kehityksen toimintamallit ovat vasta syntymässä. Nämä kestävän kehityksen periaatteet ovat tärkeitä pitkäjänteisessä yhteiskunnan terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, sairauksien ennaltaehkäisyssä, jaksamisen ja työssä jatkamisen sekä aktiivisen ikääntymisen tukemisessa. Näiden tehtävien joukossa myös terveyspsykologialla on erittäin merkittävä rooli. Tuossa on vähän kirjallisuutta, jossa on lisää luettavaa aihepiireistä. Kiitos. Hyvää päivää kaikille. Mun nimi on Teemu Valtonen ja tuun tuolta soveltavan kasvatustieteen opettajan koulutuksen puolelta. Ja oma työ, tutkimusurani tässä vuosien varrella on keskittynyt pääsääntöisesti tieto- ja viestintäteknologian opetuskäyttöön. Käytän tieto- ja viestintäteknologian opetuskäyttötermiä tai TVT-opetuskäyttöteknologiatermiä aika surutta synonyymeina ja viittaneilla siis kaikkiin erilaisiin teknologioihin, tietokoneisiin, kännyköihin, tabletteihin, pilvipalveluihin, somesysteemiin ja näin päin pois. Eli laaja kenttä. Mutta niin, tämän aiheen parissa on työskennellyt kauan ja nyt ajattelin, että tuo esille vähän tätä tutkimuskenttää, koska no, tämä on mielenkiintoinen laaja tontti ja TVT:n opetuskäyttö on sinällään mielenkiintoinen teema, että se tuntuu, että se on aika lailla jatkuvasti ajankohtainen. Eli uusia teknologioita tulee paljon. Uusia odotuksia teknologian käyttöön, mitä pitäisi oppia, niin sitäkin tulee koko ajan lisää uutta. Välillä tulee rohkea räväkkiä kirjoituksia yleisöosastolle ja lehtiin. Ihmisillä on paljon mielipiteitä tästä asiasta. Ja viime keväthän nyt oli tämä koronan myötä tällainen koetinkivi, jossa niin teknologian rooli nousi vahvasti esille. Niin sen takia, että on kiinnostava tontti, ja nyt ajattelin, että tässä omalla puheenvuorollani lyhyesti 15 minuuttiin avaan tätä tutkimuskenttää, eli vauhdilla mennään ja kurvit suoriksi. Hyvä. Otan tähän muutaman näkökulman. Ensimmäinen on tällainen itse aika iäkäs malli, jonka Timothy Kosman jo 96 lanseerasi. Hän puhui opetusteknologian tutkimuksen paradigmoista, ja hän kuvasi näitä tämmöisellä neljällä vaiheella. Tuossa näette noita neljä vaihetta ja siinä vähän viitteellisiä käynnistymisen vuosikymmeniä. Ja okei, ikä on, mutta siltikin näen tämän edelleen aika hyvänä. Ja mun mielestä tämä on kiva, kun tämä heijastaa eri vuosikymmeninä vallalla olleita näkemyksiä ja teorioita siitä, mitä oppiminen on ja miten oppimista voi auttaa. Ja sitten tavallaan, tai miten parhaiten oppimista voidaan tukea ja miten teknologiat siihen sopisi. Käyn lyhyesti näitä läpi. Ensimmäisenä vaiheena, ensimmäisen vaiheeseen kuuluu siis se, että oppiminen nähtiin aika tämmöisenä ulkoa ohjautuvana prosessina.
Eli oppimisen tavoitteet jaettiin pieneen osiin. Jokainen osa omiksi harjoitteiksi ja niihin välitöntä palautetta. Ja tämähän toimii hyvin tietokoneiden avulla. Eli tietokone jaksaa harjaannuttaa, jaksaa esittää kysymyksiä. Eli voidaan tehdä pitkiä kyselyketjuja ja näin harjaannuttaa oppilaita eteenpäin. Ja sitten seuraava vaihe, niin tuommoinen älykäs tuuttor jatkoi aika vahvasti tätä samaa linjaa. Joskin ehkä enemmän siinä oli ideana sellainen, että niin pyrittiin vielä enemmän tarjoamaan oppijoille yksilöllisempiä oppimisen polkuja. Mallinnettiin taitavia suorituksia ja niistä mentiin sitten tavallaan, että kaikki ei mennyt samaa polkua, vaan valintojen perusteella tuli vähän vaihtelua siihen. Ja näitä kahta ensimmäistä, jos ajatellaan nyt, niin nämähän elää ja voi hyvin. Ajatellaan vaikka suomalaista koulukenttää, niin meillä on ekapelit, meillä on villet, joissa vähän vastaavan tyyppisiä periaatteita on. Ja sinne on vielä terästettynä oppimisanalytiikalla, niin joo, upeita kokonaisuuksia. No sitten mentiin taas eteenpäin ja sitten muuttui aika paljon näkemykset siitä, että mitä oppiminen on, mikä on oppijan rooli. Tavallaan ruvettiin miettimään niin, että sen sijaan, että sitä oppijarukkaa siellä drillataan hirvittävällä määrällä tehtäviä, niin nähtiinkin niin, että oppija onkin aktiivinen. Oppijan pitää kokeilla, suunnitella, tutkia, mallintaa. Ja kun tämmöinen on lähtökohdat, niin myöskin sitä ajatella myös, niin noi edeltävät teknologiat ei tähän oikein sovellu. Joten sitten uudet teknologiat, pitää olla tällaisia ympäristöjä, joissa oppilas voi kokeilla, jossa voi tutkia, jossa hän voi mallintaa, katsoa miten maailma toimii ja testata niitä jollain tietokoneympäristössä, että miten ne menee, toimiiko ne. Tässä oli tämmöinen logo-ohjelmointi, oli iso juttu. Ja siinä, jos nykyään ajatellaan, niin nykyään on huikeat määrät erilaisia ohjelmointiympäristöjä, Scratchia ja muuta on ohjelmoitavia leluja, näin, joten tämä siellä näkyy edelleen. Ja samoin tämä paradigma voidaan ajatella, että se on myöskin tuon maker-pedagogiikan taustalla. Oppilaat on aktiivisia, tekee hienoja juttuja ja tavallaan niistä tuotoksista heijastuu se oppilaiden ajattelu, heidän osaaminen ja näin päin pois. Itse muistan kauan sitten opiskeluaikana, niin meille iskettiin eteen legot ja sanottiin, että mallintakaa miten pesukone toimii ja tuossa logo-ohjelmointikieli ja rakentakaa siitä toimiva pesukone. Oli hämmentävä kokemus. No joo. Mutta niin edelleen vaihe voi hyvitä ja jatkaa tutkimustyötä tehdään. Ja sitten seuraavassa vaiheessa niin jälleen pikkusen näkemykset oppimisesta ruuvailtiin niitä eteenpäin ja tuli tällainen painotus yhteisölliseen oppimiseen ja miten tietokone voisi avustaa siinä. Eli ideana on se, että kun jokainen, vaikka sinä, joka kuuntelet tätä minun esitystä, niin sulla on jonkinlaiset ennakkokäsitykset, ajatukset, joten varassa sinä havaitset maailmaa, tulkitset maailmaa ja kuuntelet tätä minun esitystä. Ja ideana kauniina olisi se, että meillä kaikilla on pikkusen erilaisia käsityksiä ja näkemyksiä. Ja jos me voidaan jotenkin niitä erilaisia näkemyksiä, tulkintoja tuoda esille, jakaa niitä, keskustella niistä, miettiä miksi toinen on eri mieltä, miksi tuo lähde sanoo tuolla tavalla, miksi kokeet osoitti noin, tehdä tällaisia tiedollisia ristiriitoja, niin se tukee hyvin oppimista. Ja samoin myöskin työskentely hieman eritasoisten opiskelijakollegoiden kanssa. Eli tämmöinen, kun oli sitten lähtökohta, niin jälleen, mitkä tätä vaihetta ilmentää, niin nämä oppimisympäristöt tai teknologiat on vähän erilaisia. Eli täällä painottu sitten nämä nykyäänkin hyvin tutut ympäristöt, jotka on rakennettu siihen, että opiskelijat voi kommunikoida, tuoda niitä omia näkökulmia esille, rakennella yhdessä uutta. Ensimmäisiä vaiheita tässä oli Seaside-ympäristöt kauan sitten. Sitten me rupesi tulemaan paljon erilaisia oppimisympäristöjä, kuten WebCT, Blackboard, Verkkosalkku, Joensuun yliopiston ylpeys Tuule ja Moodle. Nykyään taidetaan paukutella Teamsissa ja Zoomissa, mutta vastaavanlaisia ajatuksia edelleen siellä. Eli tässä neljä tällaista paradigmaa opetusteknologian kehittymisen. Erno Lehtinen käytti näistä termiä utopiat. Ja mun mielestä hän perusteli sen erinomaisesti, koska hän sanoi, että näihin on aina liittynyt todella voimakkaita odotuksia, että nyt
tämä kun tehdään näin, niin on oppimisen ongelmat siinä. Mutta niin, no joo, odotuksia on paljon, mutta ei ne ole tainnut vielä kaikki ihan vastata haasteisiinsa. Ja kuten tuossa sanoin, niin tykkään tästä senkin takia, että niin nämä kaikki on edelleen menee eteenpäin hyvää vauhtia. Mutta tässä olisi yksi tontti opetusteknologia-alan tutkimukseen. Toinen iso tontti olisi tällaiset mallit. Niin. Kun me tiedetään, noin edelliset paradigmathan kertoo aika paljon siitä, että niin kun meillä on oppimisen teoria ja me tuetaan sitä tämmöisellä teknologialla, niin okei, tulokset on tällaisia, hieno toimii. Eli tieto on paljon. Mutta sitten niin, tämä mallipuoli on iso tontti alan tutkimusta, mutta näissä enemmänkin on ideana siis se, että mietitään teknologian käyttöönottoa. Eli vaikka me tiedettäisiin vaikka mitä, niin siltikin ne ei sinällään mene käytäntöön ja se on sitä selvä, vaan siinä on paljon vaikuttavia tekijöitä. Tähän otin muutaman mallin esimerkiksi, niitä on useampia. Tässä on Technology Acceptance Model on yksi, sitten toinen on Theory of Planned Behavior. Nämä mallit ovat vähän samantyyppisiä, samannäköisiä, että siellä behavior on siellä päässä, eli käytetäänkö tiettyä teknologiaa, otetaanko se käyttöön. Ja näiden olettamana on siis se, että niin näkökulmia teknologiaan pitää olla todella lisäarvoa, pitää olla helppokäyttöinen tai käytettävissä. Tai sitten vähän opettajan yksilön näkökulmasta, eli minkälainen on hänen asenne ylipäänsä teknologian käyttöön, sillä on hyvin suuri merkitys. Ja toinen on toi subjective norms, eli miten henkilön tärkeät toiset ihmiset, kollegat, kaverit, jos ajatellaan vaikka opettajia, niin miten heidän kollegat, johtoporras, rehtorit, oppilaat, ehkä oppilaiden vanhemmat, miten ne suhtautuu opetusteknologiaan, niin niillä on merkitystä. Ja sitten toi perceived control, niin siinä voidaan ajatella, että siinä on kaksi teemaa, eli siinä on opettajan tämmöinen minäpystyvyys, miten kokee omat taitonsa, mutta sitten on myöskin nämä käytössä olevat resurssit. No joo, tuossa on pari mallia ja nämä on paljon käytetty, niitä on yhdistelty eri tavoilla, niihin on lisätty työyhteisön piirteitä, vaikka esimerkiksi tukitoimet ja näin päin pois. Eli siellä on tehty paljon työtä. Ja sitten toi hieno pallerokuvio tuossa noin teknologis-pedagoginen sisältötieto, TPAC, niin se on kanssa erittäin paljon käytetty malli ja se on siinä mielessä kiva, että toisin kuin noin kaksi edellistä, niin tuossa TPACissa huomioidaan opetettava sisältötieto paremmin pedagogiikka, niiden erityispiirteet ja mietitään sitä, että miten teknologia siihen sopisi. Eli TPAC-malli tarkastelee opettajien tai opettaja-opiskelijoiden usein heidän tietoja. Oletuksena on, että jos opettajalla on hyvin nivoutuneet yhteen tiedot pedagogiikasta, eli miten opetetaan, mitä oppiminen on, opetettavasta sisältötiedosta ja teknologiasta, niin tavallaan, ja varsinkin mennään noiden rajapintojen yli, niin silloin on hyvät lähtökohdat siihen, että TVTtä osataan käyttää pedagogisesti mielekkäällä tavalla juuri siihen sisältötietoon sopien. Me ollaan täällä tehty aika paljon tuon TPACin kanssa työtä, sama kuin Theory of Planned Behaviorin kanssa, ja näyttää siltä, että niin me ollaan seurattu varsinkin noita opettaja-opiskelijoita yhteistyössä Oulun ja Jyväskylän tutkijoiden kanssa. Näyttää siltä, että opettaja-opiskelijat aika vahvasti meillä lähtee, niin tuo pedagogiikka, jos ajatellaan TPACia, niin pedagogiikka siipi edellä. Itse arvioissa se näyttäytyy erittäin vahvana ja siinä on pienet hajonnat ja kasvukäyrät on jyrkempiä. Sitten jos ajatellaan tästä teknologiaa, niin aloitetaan matalammalta ja itse arvioinnit pysyy matalammalla tasolla ja hajonta on myöskin sitten tosi suurta. Siinä on pohtimista, että miksi niin ja pitääkö asialle tehdä kenties jotakin. Näin, no siinä on pari tällaista isoa aluetta TVT-opetuskäytön tutkimusta. Voisi ajatella tällaista pari suurta mannerta. Yksi alue, mitä tässä nyt ei erillisenä vielä nosteta, on myöskin tällainen, joka suuntautuu opiskelijoihin, oppijoihin, heidän taitoihin ja valmiuksiin. Eli opetusteknon saralla julkaisussa on paljon tutkimuksia, joissa käsitellään opiskelijoiden itseohjautuvuutta, motivaatiota, sitoutumista, minäpystyvyyttä ja näin päin pois. Ja miten ne heijastuu oppimiseen, oppimistuloksiin erilaisissa teknologiarikkaissa ympäristöissä. Joo. Siinä oli tuommoinen pikakelaus
suuriin teemoihin opetusteknologian alalla. Ja tähän vielä nostin esille tämmöisen, Weller kirjoitti tällaisen loista, minun mielestä aika mielenkiintoisen kirjan kuin 25 Years of EdTech. Ja no tuo kuva tietenkin minua puhutteli, siinä oli paljon yhtymäkohtia itseni, vaikka en ehkä ihan noin kyyninen olekaan. Mut sitten toi on makea toi sisällysluettelo tuossa oikealla. Eli siinä on Weller tehnyt niin, että 25 vuotta ja jokaiselle vuodelle uusi tämmöinen tai joku eri teknologinen alue, mikä sillä on ollut muotia ja pop. Tämän halusin nostaa sen takia, että mun mielestä kivasti kuvaa sitä, että opetusteknologian luonnetta ja minkä takia tämä pysyy ajankohtaisena. Uusia teknologioita, uusia käsitteitä, uusia pedagogisia sovelluksia tulee aika hyvää vauhtia. Totakin jos katsotte, niin ajaa sieltä löytyy hienoja, kuten oppimisaihiot, niiden kanssa työskenneltiin isoverestaan parissa joskus tiukasti. Second Life oli huikea. Itse asiassa Second Lifeissa oli muuten niin UFilla tai oliko silloin vielä Joensuun yliopisto, niin meillä oli se oma saari. Vau, wow. Liekö vielä olemassa. Ja sitten samoin vaikka Personal Learning Environments, PLEt, henkilökohtaiset oppimisympäristöt. Elikkä paljon on ollut tällaisia isoja juttuja, joita on ollut tulossa, joista ollaan kohdistu paljon. Ja osa on tullut ja osa on jäänyt, osa on kadonnut. Silti väittäisin, että kaikki työ, mitä on tehty vaikka joidenkin teknologioiden tai noiden käsitteiden parissa, vaikka ne ei olisi välttämättä tällä hetkellä niin näkyvästi enää esillä, niin väitän, että se on kuitenkin ollut erittäin arvokasta. Ja tykkään siinä mielessä, että, niin, että täällä on tämmöinen kunnon innovaattoriporukka, jotka tutkii, kokeilee uusia systeemejä. Ja sitten tavallaan, mitä sieltä löytyy hienoja toimivia käytänteitä, niin sinne hiljalleen valuu arkeen, tulee normaaliksi osaksi. Jos haluatte vielä enemmän tällaista käsitesekamelskaa, niin kannattaa googlata samalla kuin Horizon Reports. Ne on loistavia dokkareita, jossa tavallaan vuosittain julkaistavia dokkareita, jossa tai raportti, jossa katsotaan, että mitä teknoja meillä on koulussa käytössä nyt ja mitä meillä on 5 vuoden päästä. Siinä on hauska katsoa semmoinen gappi, että ne teknot, joita on meillä käytössä nyt, niin ne on usein tällaisia, voisi sanoa arkipäivästä tuttuja teknologioita. Et siellä on tabletteja, läppäreitä, pilvipalveluita, ehkä 3D-tulostin. Et se on tavallaan se arki. Mutta sitten kun katsotaan niitä odotuksia, että miten on 5 vuoden päästä, niin siellä on huikeita visioita. Et siellä on puettavaa teknologiaa, Internet of Things ja kaikkea tekoäly, adaptiivisia systeemejä. Et tavallaan se on hauska, että siellä pyörii koko ajan sellainen kärkiä, jotka kehittää uusien teknologioiden parissa. Ja sitten tavallaan sieltä ne hyvät käytänteet, no optimistisesti ajatellen, nämä hyvät käytänteet suodattuu sitten meille arkeen. Ja ihan tähän lopuksi, niin. Tosiaan tuun tuolta opettajakoulutuksen puolelta ja siellä kun pidän opettajaopiskelijan luentoja, niin aina yritän sanoa heille tyyliin, että niin, okei, teknologiakenttä on tämmöinen, että tämä menee vauhdilla eteenpäin, käsitteitä on paljon, että niin yrittäkää rakentaa, tai yritän aina kompata niitä, että miten katsoisi opiskella meillä tällainen, niin aina sanon se, että jonkinlainen järkevä suhtautuminen opetusteknologiaan. Tavallaan wow-efektit ei ole mikään peruste, ne ei riitä, ne on aika hepposia. Mutta sen sijaan tavallaan, että tuntee oppimisen teoriat, omaan opetettavaan sisältöalueen erityispiirteitä, ja tavallaan sitä kautta pystyy kriittisesti tai pystyy tunnistamaan järkevästi ne teknologiat, joista on oikeasti lisäarvoa itselleen. Ja siinä ajattelin tyyliin, että tämmöinen tutkimustieto, kokeilut ja varsinkin noiden oppimisen teorioiden tunteminen on erittäin tärkeää. Kun välillä tosiaan, kuten alussa sanoin, niin tämäkin kenttä vähän herättää aika kärkeviäkin mielipiteitä yleisöosastolla ja muualla. Tosin nyt täytyy kyllä myöntää, että niin viime aikoina ehkä tämmöinen kärkkäämmät väärinymmärtäjät on kiinnittänyt huomionsa itseohjautuvaan oppimiseen, niin tämä opetusteknologia on saanut olla sikäli aika rauhassa, mutta kuitenkin niin välttäisi tällaisia ja pikemminkin niin, pystyisi hyvin osaisi arvioida sitä, että mistä teknologiasta on hyötyä, tuo lisäarvoa ja mikä auttaa oppijoita mahdollisimman hyvin. Ja tulevaisuus on mielenkiintoinen oppimisanalytiikalla. Se on iso saareke ja siitä tulee paljon mielenkiintoisia juttuja. Toinen on toimijuus, ainakin opettajan näkökulmasta. Kenttä kehittyy nopeasti, niin opettajat,
heidän toimijuus siinä, kun uusia teknologioita tulee, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Sekä samoin varsinkin nämä nuoret, jotka käyttää paljon teknojättien sovelluksia tyyliin näin, ja heiltä kerätään tietoa, niin tavallaan miten heidän toimijuus selviää siinä rytäkässä. Ja tämä vielä loppuun ajattelin sanoa, niin yliopistolla on tämmöisiä tutkimusyhteisöitä, Research Communities, RCO. Meillä on tällainen RCO kuin oppiminen digitalisoituneessa yhteiskunnassa, ja siellä teemme tähän aihealueeseen liittyvää tutkimusta paljon, eli niitä ilmoitteluja kannattaa seurailla, jos aihe kiinnostaa. Mutta tämä oli tässä. Kiitos ja kumarus. Arvoisa rehtori, hyvät kuulijat. Olen Jaana Viljaranta, oppimisen motivaatiotutkimuksen professori. Koulunkäyntiin, opiskeluun ja uuden oppimiseen liittyvä motivaatio on aihe, josta meillä kaikilla on varmasti jonkinlaista käytännön kokemusta. Monilla meistä on kiinnostuksen kohteita, joiden parissa voimme huomaamatta viettää aikaa tuntikausia uusiin asioihin perehtyen ja uutta opetellen, ollen siis motivoituneita. Toisaalta itse kukin varmasti kykenee palauttamaan mieleensä jonkun tilanteen, jossa uuden asian opiskelu on ollut lähinnä pakkopullaa, ja monelle koululaisen vanhemmalle ei ole moti, on varmasti tuttu tokaisu. Viime vuosina suomalaisten lasten ja nuorten kouluhyvinvointi, kouluviihtyvyys ja kouluun liittyvä motivaatio ovat usein esiintyneet julkisessa keskustelussa. Erityisesti motivaation lasku on puhututtanut niin vanhempien, opettajien kuin mediankin keskuudessa. Jotta keskustelu oppimiseen liittyvästä motivaatiosta olisi hedelmällistä, on tärkeää ymmärtää, mistä oikeastaan puhumme, kun puhumme motivaatiosta. Motivaation liittyvät ilmiöt ovat moninaisia, ja motivaatiota käsitteleviä teorioita onkin useita. Haasteensa tutkimusalalle ja tutkitun tiedon soveltajalle tuo se, että vaikka erilaiset teoreettiset näkökulmat kuvaavat pitkälti samoja asioita, käytetyt termit poikkeavat monesti toisistaan. Monenlaisista teorioista ja määritelmistä huolimatta voidaan hieman yksinkertaistaen todeta, että motivaatio on prosessi, joka ohjaa ja energisoi yksilön toimintaa. Motivaatiolla voidaan siis viitata tekijöihin, jotka saavat yksilön toimimaan tietyllä tavalla, sekä asioihin, joita yksilö toiminnallaan tavoittelee. Motivaation merkitystä oppimiselle on tutkittu jo vuosikymmeniä, ja kiinnostus tätä tutkimusalaa kohtaan on vain lisääntynyt. Kiinnostuksen taustalla on useita tekijöitä. Kenties yksi tärkeimmistä on ymmärrys siitä, että erilaiset kognitiiviset tekijät, kuten vaikkapa yksilön oppimiseen liittyvät valmiudet tai kykytaso, eivät yksin riitä selittämään oppimisen monimutkaisia prosesseja ja yksilöiden välisiä eroja oppimisessa ja oppimis- ja koulutuspoluissa. Tutkijoiden keskuudessa onkin jo pitkään vallinnut ymmärrys siitä, että kognitiivisten tekijöiden ohella muutkin yksilölliset tekijät ohjaavat oppimista, ja motivaatio on kenties yksi tärkeimmistä tällaisista tekijöistä. Jokainen meistä kohtaa joka päivä erilaisia oppimistilanteita, ja näihin oppimistilanteisiin suhtaudutaan hyvin eri tavoin. Joku meistä on hyvin innokas uusien ja haastavienkin tilanteiden edessä, kun taas toinen suhtautuu näihin tilanteisiin epäröiden ja epäonnistumista peläten, ehkä jopa helposti lannistuen. Tämän kaiken taustalla vaikuttavat monenlaiset motivaatioon liittyvät tekijät, ja motivaation merkitystä oppimiselle voidaankin tarkastella eräänlaisena kasautuvien tapahtumakulkujen sarjana. Voidaan ajatella, että kun vaikkapa pieni koululainen kohtaa uuden oppimistilanteen, tilanne herättää erilaisia tunteita, kuten iloa, intoa tai jännitystä. Nämä tunteet ja tapa, jolla koululainen edessä olevaa oppimistilannetta ennakoi, pohjautuvat hänen aiempiin kokemuksiinsa vastaavista oppimistilanteista, niissä pärjäämisestä ja niiden pohjalta muodostuneista omia kykyjä koskevista käsityksistä ja mahdollisuuksista pärjätä tällaisissa tehtävissä. Nämä tunteet herättävät koululaisessa kiinnostusta tai kiinnostuksen puutetta tulevaa tehtävää kohtaan. Ja kaikki nämä tunteet ja kiinnostukset vaikuttavat siihen, miten kyseisessä oppimistilanteessa toimitaan.
Esimerkiksi, jos oppilas on aiemmin pärjännyt vastaavassa tehtävässä hyvin, hänen on helpompi kiinnostua uusista vastaavista tehtävistä. Kun oppilas on kiinnostunut tehtävästä ja uskoo mahdollisuuksiinsa oppia ja pärjätä siinä, hän tyypillisesti myös keskittyy tehtävään ja ponnistelee sen ratkaisemiseksi mahdollisten hankaluuksienkin edessä. Toisaalta oppilas, joka ei usko mahdollisuuksiinsa pärjätä tehtävässä, ei todennäköisimmin ole tehtävästä kiinnostunut, vaan pikemminkin pyrkii ehkä välttelemään tehtävää tai keksii jo ennakolta erilaisia syitä mahdolliselle epäonnistumiselle. On tietenkin todennäköistä, että tehtävän keskittyminen tuottaa paremman lopputuloksen kuin tehtävän välttely. Kun oppilas sitten saa palautetta suoriutumisestaan, oli kyse sitten onnistumisesta tai epäonnistumisesta, tämä palaute tulkitaan, ja myönteinen palaute usein vahvistaa myönteisiä käsityksiä itsestä ja omista kyvyistä, kun taas kielteinen palaute voi heikentää näitä käsityksiä. Seuraavalla kerralla vastaavissa oppimistilanteissa nämä aiemmat kokemukset ja niistä saatu palaute voivat ohjata tilanteessa viriäviä ennakoivia tunteita ja tapaa, jolla tehtävää lähestytään. Edellä kuvailemani tapahtumaketju, joka monesti voi olla melko tiedostamatonkin, tuo esiin monia tärkeitä seikkoja oppimisen motivaatiotutkimuksen kannalta. Ensinnäkin motivaatiossa voidaan ajatella olevan sekä kognitiivisia eli tiedollisia ulottuvuuksia, kuten esimerkiksi käsitykset omasta osaamisesta, että emotionaalisia, tunnepitoisia ulottuvuuksia, kuten oppimistilanteessa heräävät tunteet ja kiinnostukset. Toiseksi motivaatiota voidaan tarkastella sekä yksilön omana ominaisuutena että tietyssä tilanteessa syntyvänä lyhytkestoisempana tilana. Käytännössä motivaatio viriääkin aina oppijan yksilöllisten ominaisuuksien ja ympäristön keskinäisessä vuorovaikutuksessa. Kolmanneksi, vaikka motivaatiosta toisinaan puhutaan jonkinlaisena tahdonvoiman ylläpitämänä tilana, jota joko on tai ei ole, niin kyse on pikemminkin varsin monimutkaisesta ja monitahoisesta prosessista yksilön toiminnan taustalla. Yksi oppimisen motivaatiotutkimuksen tulevaisuuden haasteista on se, että vaikka edellä esitetty motivaation prosesseihin liittyvä tapahtumaketju sopiikin monen eri motivaatioteorian tapaan lähestyä ja ymmärtää motivaation ja oppimisen välinen suhde, on ymmärryksemme näistä prosesseista vielä varsin vajavaista. Vaikka edellä esitetyn perusteella esimerkiksi kiinnostus opittavaa asiaa kohtaan sekä usko omiin kykyihin pärjätä tehtävissä johtavat parempaan oppimiseen, ovat empiiriset havainnot tästä olleet jossain määrin epäjohdonmukaisia. Omassa tutkimuksessani olen yhdessä kollegoideni kanssa havainnut, että jo esiopetuksessa olevien lasten kiinnostus matematiikkaa kohtaan ennustaa parempia matematiikan taitoja. Toisaalta samassa tutkimuksessa havaittiin, että yhteys toimii myös toisinpäin. Parempi osaaminen matematiikassa ennusti suurempaa kiinnostusta matematiikkaa kohtaan myöhemmin. Osa niin suomalaisista kuin kansainvälisistäkin tutkimuksista onkin havainnut, että nimenomaan kiinnostus ja käsitykset omista kyvyistä ennakoivat myöhempiä taitoja. Osa puolestaan on havainnut pikemminkin taitojen ennakoivan myöhempää motivaatiota. Usein on esitetty, että loppujen lopuksi motivaatio ja taidot kulkevat käsi kädessä, toisiaan vastavuoroisesti ennustaen, mutta tässä riittää vielä tutkittavaa. Oppimiseen liittyvän motivaation ajatellaan siis rakentuvan kehämäisesti, niin että se lähtee yksittäisistä oppimistilanteista ja yleistyy suoriutumisesta saadun palautteen ja kokemusten perusteella yleisemmäksi koulunkäyntiä ja uuden oppimista koskevaksi motivaatioksi. Emme kuitenkaan tällä hetkellä vielä kovin hyvin ymmärrä sitä, kuinka tällainen tilannekohtainen motivaatio ja näissä yksittäisissä tilanteissa tapahtuvat onnistumiset ja epäonnistumiset ovat keskinäisessä suhteessa, ja miten nämä yksittäiset tilanteet toistuessaan ja kertautuessaan vaikuttavat motivaation kehitykseen ja sitä kautta motivaation ja oppimisen väliseen suhteeseen pitkällä aikavälillä, esimerkiksi useiden kouluvuosien yli. Tämän alueen tutkimus on herättänyt kasvavaa kiinnostusta viime vuosien aikana. Kuitenkin, vaikka tutkittavaa ja selvitettävää on vielä paljon, jo nyt tutkijat ovat yksimielisiä siitä, että motivaatio on monilla tavoilla suotuisaa oppimisen kannalta. Motivaatio tukee innostunutta ja sinnikästä toimintatapaa myös silloin, kun oppimisessa tulee vaikeuksia, minkä lisäksi motivaation on havaittu tukevan monin tavoin myös hyvinvointia. Motivaatio suuntaa myös erilaisia opiskeluun liittyviä valintoja. Usein on esitetty, että koulutaivaltaan aloittavilla lapsilla motivaatio, erityisesti edelläkin kuvailut kiinnostus ja käsitykset omista kyvyistä, olisivat tyypillisesti korkealla
ja kouluvuosien myötä motivaatio alkaisi laskea tasaantuakseen tai jopa kääntyäkseen uudelleen nousuun peruskoulun loppupuolella. On kuitenkin tärkeää muistaa, että keskiarvotasolla tarkastellut kehityskulut eivät juuri kerro siitä, kuinka olemme kaikki eri tavoin motivoituneita oppijoita. Kun olemme kollegoidemme kanssa tarkastelleet eri-ikäisten koululaisten motivaatiota henkilökeskeisestä näkökulmasta, olemme olleet kiinnostuneita erilaisista alaryhmistä, joita koululaisista voidaan muodostaa heidän motivaationsa perusteella. Olemme havainneet, että jo ensimmäistä luokkaa käyvät koululaiset muodostavat useita erilaisia alaryhmiä sen perusteella, miten kiinnostuneita he ovat matematiikasta ja lukemisesta, ja kuinka hyviksi he kokevat taitonsa näissä asioissa. Tutkimuksessamme havaitsimme, että suuri osa lapsista oli kiinnostunut sekä matematiikasta että lukemisesta, ja he myös kokivat taitonsa hyväksi molemmissa aihealueissa. Toisaalta löytyi kaksi alaryhmää, joissa toisessa lapset olivat kiinnostuneita matematiikasta ja kokivat matematiikan taitonsa hyviksi, mutta lukemista kohtaan kiinnostus ja usko omiin kykyihin oli vähäistä. Ja toisessa taas päinvastoin, eli lapset olivat motivoituneita lukemiseen, mutta eivät matematiikkaan. Neljänteen alaryhmään kuuluneet lapset eivät olleet motivoituneita kummastakaan aiheesta. Eli sekä matematiikkaa että lukemista koskeva kiinnostus ja käsitykset omista taidoista olivat matalat. Tunnistimme vielä myös viidennen alaryhmän, jossa lapset kokivat kyllä kykynsä hyviksi sekä matematiikassa että lukemisessa, mutta he eivät olleet erityisen kiinnostuneita kummastakaan aihealueesta. Vastaavanlaisia tuloksia on saatu myös useissa muissa tutkimuksissa, niin kotimaassa kuin kansainvälisestikin, ja eri-ikäisillä koululaisilla ja opiskelijoilla. Motivaatio ei ole kaikilla samanlaista, ja yksilölliset motivaatiopolut alkavat muodostua jo hyvin varhain koulutaipaleen alussa. Oppimisen motivaatiotutkimuksen tärkeä tavoite tulevaisuudessa onkin löytää keinoja, joilla voidaan tukea motivaatioltaan erilaisia oppijoita. Aiemman tutkimuksen perusteella toki tiedämme jo paljon siitä, millaiset tekijät motivaation kehitykseen vaikuttavat ja miten motivaation voidaan vaikuttaa ja sitä voidaan tukea. Jo aiemmin motivaation prosessiluonteisuutta avatessani toin esiin oppimiskokemusten ja niistä saatavan palautteen merkityksen. Kun yksilö saa toistuvasti palautetta omasta suoriutumisestaan, muotoutuu hänelle ajan myötä käsityksiä omista kyvyistään ja mahdollisuuksistaan pärjätä vastaavissa tilanteissa. Ja myönteisten kokemusten myötä vastaavat tilanteet tuntuvat myöhemminkin todennäköisemmin mielekkäiltä. Tämä palaute voi olla hyvin konkreettista, kuten koearvosanat, tai hieman abstraktimpaa, kuten vaikkapa toveripiirin tai koululuokan yleinen osaamistaho, johon yksilö itseään vertaa. Tärkeitä lasten ja nuorten motivaation vaikuttavia tekijöitä ovat myös yksilölle tärkeiden aikuisten näkemykset ja toiminta. Tiedämme esimerkiksi, että vanhempien usko lapsen kykyihin luo pohjaa lapsen motivaatiolle. Paljon on tutkittu myös opettajien merkitystä ja tiedämme, että esimerkiksi opettajien opetuskäytänteillä ja opettajan ja oppilaiden välisellä vuorovaikutuksella on merkitystä oppilaiden motivaation kannalta. Esimerkiksi myönteinen ilmapiiri koululuokassa sekä opettajan sensitiivisyys oppilaiden tarpeita kohtaan ovat tärkeitä tekijöitä oppilaiden motivaation kannalta. Erityisen tärkeää oppimisesta kiinnostumisen ja innostumisen kannalta vaikuttaisi olevan se, että oppilaat pystyvät vaikuttamaan omaan opiskeluunsa ja oppimiseen sekä voivat kokea pätevyyden ja onnistumisen tunteita. Tämän lisäksi vaikuttaisi olevan tärkeää, että opetuksessa kiinnitetään erityistä huomiota nimenomaan oppimiseen ja ymmärtämiseen, menestymisen ja suoritusten vertailun sijaan. Oppimisen motivaatiotutkimuksen kannalta on tärkeää ymmärtää, että oppiminen ei ole vain yksilön sisäinen, kognitiivinen ja motivationaalinen tapahtuma. Oppiminen on syytä nähdä yksilön ja ympäristön välisenä vuorovaikutustapahtumana, jossa ovat läsnä niin yksilön omat piirteet kuin erilaiset sosiaaliset ja tilannesidonnaisetkin tekijät. Tällä hetkellä emme vielä kovin hyvin ymmärrä esimerkiksi yksilön temperamentin, eli yksilöllisten toimintatapojen ja taipumusten merkitystä oppimistilanteissa. Ja parhaillaan käynnissä oleva Suomen Akatemian rahoittama tutkimukseni keskittyykin siihen, millä tavoin opettajat voivat vuorovaikutuksellaan tukea temperamentiltaan erilaisten lasten oppimista ja motivaatiota. Toisaalta emme myöskään vielä tiedä kovin paljon siitä, millaiset oppimateriaalit tai työskentelytavat tukisivat parhaalla tavalla erilaisten oppijoiden motivaatiota. Olennaiseksi kysymykseksi oppimisen motivaatiotutkimuksessa nouseekin se, kuinka voimme löytää parhaita mahdollisia keinoja.
keinoja tukea erilaisten oppijoiden motivaatiota erilaisissa oppimistilanteissa. Palaan lopuksi luentoni alussa esiin nostamaani huoleen suomalaisten lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja motivaation laskusta. Tutkimustulokset motivaation laskusta ovat olleet osin ristiriitaisia. Erityisesti kansainvälisissä vertailuissa on havaittu suomalaisten nuorten kouluviihtyvyyden olevan verrattain matalaa. Toisaalta taas on esitetty myös tuloksia, joiden mukaan peruskoululaisten kouluviihtyminen olisi jopa parantunut. Tutkimustulosten vertailua hankaloittaa kuitenkin se, että eri tutkimuksissa on käytetty erilaisia lähestymistapoja ja mittareita hyvinvoinnin ja motivaation tutkimisessa. Systemaattista motivaation mahdollisten muutostrendien tarkastelua on tehty hyvin vähän, mutta toistaiseksi ei ole esitetty selkeää näyttöä siitä, että koululaisten koulumotivaatio olisi selkeästi laskemassa. Aiemmin mainitsemieni henkilökeskeistä lähestymistapaa hyödyntävien tutkimusten tulokset ovatkin rohkaisevia siinä mielessä, että suuri osa lapsista ja nuorista vaikuttaisi olevan ainakin jossain määrin tai joihinkin kouluaineisiin motivoituneita. Jatkossa olisikin tärkeää tarkastella motivaation mahdollisia muutoksia systemaattisesti eri-ikäisten lasten ja nuorten kohdalla, jotta voisimme paremmin ymmärtää, mitä motivaatiolle todella on tapahtumassa. On myös syytä muistaa, että suurten massojen ja keskiarvojen takana on aina yksilöitä, erilaisia oppijoita. Jokainen koululainen, opiskelija ja oppija on erilainen ja kohtaa oppimistilanteet omista yksilöllisistä lähtökohdistaan käsin, omine haasteineen ja vahvuuksineen. Oppimisen motivaatiotutkimuksen tehtävä on lisätä ymmärrystä siitä, millä keinoilla voimme parhaiten tukea erilaisia oppijoita niin, että jokaisella olisi mahdollisuus saavuttaa onnistumisen kokemuksia ja oppimisen iloa. Tämä on myös minun tavoitteeni tulevassa työssäni. Kiitos.